taasinen kerran tänne näin meidän pelinurkkaukseen me vedämme neljännen kentän. Ja sen nimi on Kohtaloväylä. Se on viimeinen kenttä ennen vastusta. Kohtalokas Kohtaloväylä. Ja se on viimeinen kenttä ennen vastusta. Ja nyt pääsemme kohtalokkaaseen väylään. Mitäs tämä kenttä sinun mielestä näyttää? Ei ole kivalta. Ai joo, tässä on näin mukavat nyrkit. Jumala on kädet toisessa muodossa. Niin. Mutta ne ovat tässä näin ilkeässä muodossa. Aku valittaa, bla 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 bla. Älä valita, Aku. Älä valita, se kuuluu. Naura pikemminkin. Niin, naura pikemminkin. Oi ei, tämä vajoaa. Lauttamme vajoaa. Lisää nyrkkejä. Ja rollaattoreja. Tämä on aika aikamoinen tehdas. Akulla meni lippis väärinpäin. Se suuttuu, kun se kosketti nyrkkeä. Jumalan kättä. Hän ei siis halua tehdä sen kanssa tuttavuutta. Niin. Checkpointti ja tähtiä paljon aika hyvinkin paljon. Tehdas. Hienoja ansoa. Eksoottisia kaloja. Se sama kala sinne, niin joka hyppii edestakaisin. Ei sillä parempaa tekemistä. Vahva ja kestävä, ei urheilullinen. Hienoja maisemia, vai mitä? Aivan. Nyt saimme pirtelön. Aku tuli onnelliseksi. Olipa kerran krokotiili, joka marssi ja Aku hyppi hänen päälleen. Tässä on hieno Kiinan muuri. Alkaa tulla jo sellainen olo, että ollaan milloin Makian kartanossa. Ei kai nyt sentään. Ei, onneksi. Vähän samanlaista ideaa kumiskin. Aivan. Ja perkele, tuli voittamaton. Oi, ei ihan päässyt samaan veneeseen. Noin. Ja noin, pääsi jo. Ja näin. Pian taitaakin tulla maali. Ei ihan vielä. Niin nyt aivan. Soi Aku-pelin kuuluisa sävel. Miksi kai se mahtaa olla juuri tässä kentässä? En tiedä. Ja maali tuli. Maalikin tuli. Se oli sellainen kohtalon musiikki. Niin. Tällainen niin kuin loppuhuipennus. Niin. Niin sanotusti. Sanoksi. Ja voimme näyttää nyt sitten vastuksen nimen, joka on kohtalokas nimi. Mikä se mahtaa olla? Olen itsekin jo unohtanut. Niin, minäkin. Vastuksen nimi on Juhlahuone. Siitä ei kerrota sen enempää siitä. Näkemiin!